Eliel Saarisen suunnittelema Jugendrakennus vuodelta 1909 muuttuu Rautatiehallituksen hallintorakennuksesta ja VR:n toimistorakennuksesta upeaksi hotelliksi Museoviraston suojelussa. Scandic avaa ainutlaatuisen hotellielämyksen Scandic Grand Central Helsinki. Se on kaupungin sykkivä sydän. Uudenlainen tapahtuma ja kohtaamispaikka aivan kaupungin ytimessä, tarjoten vanhan ajan charmia ja klassisuutta, raikastettuna modernilla twistillä ja yllätyksellisyydellä. Me Scandicilla ollaan äärettömän iloisia ja ylpeitä siitä, että me päästään antamaan uusi merkitys ja tarkoitus, uusi elämä yhdelle Suomen rakennushistorian merkittävimmistä rakennuksista helsinkiläiselle maamerkille. Avaamaan se tavalla, joka tuo sen kaikkien nähtäville ja kaikkien tutustuttavaksi, kaikkien koettavaksi. Hotellin uudisosa yhdistää Saarisen suunnitteleman alkuperäisen hallintorakennuksen pohjoissiivet, luoden nykypäivän hotellikokemuksen kunnioittain kansallista arvorakennusta. Rakennusten keskelle jää rauhallinen sisäpiha ja se avaa uuden julkisivun pohjoispuolelle ja Kaisaniemen puistoon. Saarisen arkkitehtuuri täydentyy uudisosan muotojen, materiaalien ja yksityiskohtien nykyaikaisilla ratkaisuilla. Scandic Grand Central Helsinki on täysin uniikki, loistelias hotelli, ravintola ja juhlakokonaisuus kaiken liikenteen ytimessä, kulttuurin ja tapahtumien äärellä. Hotellissa ylellisyys ja ajaton eleganssi yhdistyvät kansainväliseen urbaaniin ilmapiiriin ja tämän päivän helsinkiläiseen aitouteen ja rentouteen. Tavoitteeni hotellin suunnittelussa on ollut ehkä sama, mitä Eliel Saarisella oli jo 1900-luvun alussa. Hän tavoitteli toteutuksessa modernia, mannermaista ja nykyteknologiaa hyödyntävää tekniikkaa. Olen kaikissa tiloissa pyrkinyt toteuttamaan uutta, hauskaa, mielenkiintoista, mieleenpainuvaa tilaa. Hotellin lämmin tunnelma toistuu kaikissa tiloissa, niin juhlatilassa, ravintolassa kuin hotellihuoneissa. Grand Ballroom on juhlasali, jossa voi kokea jotain uutta ja uniikkia. Kiitos hulppean miljöön ja palvelevan henkilökunnan. Moderni, raikas, vaalea tila tarjoaa ajatonta eleganssia ja korkeatasoisen tekniikan unohtumattomiin illallisiin, juhliin, gaaloihin tai koktailtilaisuuksiin jopa 500 henkilölle. Hotellin toisen kerroksen Rautatiehallituksen kokous- ja istuntosali sekä muut kokoustilat on säilytetty alkuperäisessä muodossaan. Tunnelma tämän päivän kokouksessa voi olla hengeltään kuten 1900-luvun Rautatiehallituksen istunnossa. Hotellin lähes 500 huonetta tarjoavat upean valikoiman ensiluokkaiseen hotellielämykseen. Hotellin alkuperäisessä osassa on 373 huonetta ja uudisosassa 118. Voit nauttia ylellisen rennon tyylikkään hotellihuoneen rauhasta ja aamiaisesta sisäpihan talvipuutarhassa, sen katetulla terassilla, keskellä Helsinkiä. Helmikuusta 2021 alkaen voit nauttia palan luksusta haluamallasi tavalla, kokea elämyksiä ja tunteita. Tervetuloa tutustumaan helmikuussa 2021, kun pääsemme avaamaan.